Jos sä asut vanhassa omakotitalossa ja sähkö- ja lämmitysenergian kulutus huolestuttaa, niin tämä video sun kannattaa katsoa. Tiesitkö, että Suomessa on noin 1,2 miljoonaa pientaloa, eli näitä omakotitalo- ja paritaloja. Niistä noin 200 000 on näitä perinteisiä rintamamiestaloja. Niissä asuu noin 500 000 suomalaista ihmistä, eli koskettaa isoa osaa suomalaisista. Tällä kertaa otetaan tarkasteluun tällainen perinteinen rintamamiestalo. Tehdään siihen energialaskentaa ja katsotaan, miten erilaiset energiatehokkuustoimet vaikuttaa energiankulutukseen vuositasolla. Mutta ensin vähän jumpataan ja palataan sitten tuolla tietokoneella. Otetaan malliksi tommonen mun muutama vuosi sitten remontoima rintamamiestalo, 47 rakennettu, aivan perinteinen, kylmällä kellarilla oleva rossipohjainen purueristeinen rintamamiestalo. Tehdään sellaiset oletukset laskentaan, että talo on puulämmitteinen, eli lämpenee pönttöuuneilla tai kaakeliuunilla tai keittiön puuliedellä. Painovoimainen ilmanvaihto ja sitten käyttöveden lämmitys on 300 litrasella lämminvesivaraajalla. Hypetäänkin suoraan tänne lopputuloksiin, niin pysyy videossa mielenkiinto. Mä olen laskenut nyt 12 eri mahdollisuutta, millä talon energiankulutusta pystytään pienentämään, niin mä avaan niitä nyt pikkasen alkuun tässä. Eli ensimmäisenä on ikkunoiden ja ovien uusiminen. Eli siis alkuperäiset ikkunathan on yleensä niitä kaksi lasisia sisään ja ulos aukeavia ikkunoita. Niiden U-arvo on yleensä 2,8. Uudet ikkunat kun vaihdetaan, niin yleensä niiden U-arvo on 1,0. Ovissa vastaavat lukemat vanhat ovet on alkuperäiset ovet on noin 2,2 ja uudet ovet on samaa U-arvoa kuin ikkunoilla eli 1,0. Sitten yläpohjan eristeiden uusiminen on laskettu silleen, että kaikki purut on puotettu pois ja sitten sille vinolle osalle ja suoralle osalle on asennettu uretaanieriste. Sillä on se yleensä kannattaa tehdä, koska esimerkiksi siinä vinolla osalla pitää jättää tuuletustilaa sinne eristeen yläpuolelle, niin sinne ei paksumpi eriste juurikaan mahdu kuin uretaanieriste. Ulkoseinien lisäeristys on laskettu siten, että sinne on laitettu 100 milliä villaa, joko sitten sisä- tai ulkopuolelle, mutta 100 millin lisäeristyksellä on laskettu usein ulkoseinä. Alapohjan eristeiden uusiminen on laskettu siten, että kaikki vanhat pois, eli vanhat purut pois tai olkea tai sammalta, mitä niistä nyt vanhoista sattuu löytymään, ja on eristetty sitten nykyaikaisella selluvilla eristeellä. Rakenteiden tiivistäminen tarkoittaa lähinnä sitä, että no, niin kuin nimi sanoo, eli ilmavuodot pois. Vanhat rakennukset saattaa olla tosi harvoja, jos verrataan esimerkiksi uudisrakennuksiin. Uudisrakennusten ilmavuotoluku saattaa olla jopa alle 0,3, eli ne on todella tiiviitä nykyään. Sitten lämmöntuottotavoissa yksi vaihtoehto on korvataan pönttöuunit tai puulämmitys suoralla sähköllä, eli sähköpatterit tai lattialämmitys. Sitten toinen on ilmavesilämpöpumppu ja sen kaveriksi on laskettu vesikiertoinen patteriverkosto. Sama maalämpöpumpulla ja poistoilmalämpöpumpulla. Sitten ilmanvaihtoa, siihen jo viitattiin tuossa edellisellä videolla, ja siinä on laskettu noin 80% vuosihyötysuhteella oleva ilmanvaihtokone. Toiseksi viimeisenä kohtana ilmalämpöpumpun lisääminen, ja viimeisenä on sitten 5 kilowatin aurinkopaneelijärjestelmä. Niin tällaisilla arvoilla päästään tällaisiin eroihin. Ja tämä on jaoteltu siten, että sähkön kulutus erikseen, tämä pystysarake ja sitten polttopuun kulutus on tässä viereisessä sarakkeessa. Ja näiden yhteenlasketut erotukset sitten verrattuna tähän lähtötilanteeseen, eli alkuperäiseen rakenteeseen. Ja näille sitten prosentuaalinen ero tähän alkuperäiseen tilanteeseen. Ikkunoiden ovien uusimisella saadaan se 10% energiankulutusta pienemmäksi. Yläpohjaeristeen uusimisella suunnilleen saman verran. Ulkoseinistä tulee melkein 20%, eli silloin on yllättävän iso vaikutus. Tietysti pinta-ala on iso ja
rintamamiestalossa on yleensä se kakkosnelonen runko ja siellä on sitten se 100 milliä purua ja sen lisäeristäminen tuo huomattavan säästö. Alapohjaeristeen uudistaminen, sillä on vain 5,5% merkitystä, eli käytännössä se on aika pieni, että ei välttämättä tarvitse lähteä, ellei sitten ole jotain mikrobiongelmaa tai vastaavaa. Rakenteiden tiivistäminen, se on suunnilleen samaa luokkaa. Silloin ehkä enempi vaikutusta sitten, olisiko asuinmukavuuteen, että saa vuotoilmat pois, koska eristeiden seasta tulee sitten aina hajuja sisälle. Sähköpatterien uusiminen, -13%, se kuulostaa ehkä erikoiselta, mutta se tulee oikeastaan aika lailla suoraan siitä, että sähköpattereiden hyötysuhde on 100%, kun puulämmityksellä parhaimmillakin tulisijoilla se on noin 80%, niin se ero oikeastaan tulee sieltä sitten. Sitten mennään näihin lämpöpumpputekniikoihin, niin ilmavesilämpöpumppu 54%, maalämpöpumppu melkein 70%, poistoilmalämpöpumppu 46%. Eli kyse sillä lailla on, että sieltä ne parhaat säästöt tulee, mutta toisaalta on kaikkein suurimmat perustamiskulutkin sitten näissä laitteistoissa. Sitten ilmanvaihdon asentaminen, eli asennetaan lämmön talteenottokone ja tulopoistoilmanvaihto. Niin tässä rintamamiestalo esimerkissä on 14% vuotuinen säästö. Se oikeastaan tulee siitä, että tässä on laskettu vain 37 litraa sekunnissa ilmanvaihdolle. Eli jos verrataan tähän mun taloon, mistä tein tuon edellisen videon, niin tässä oli ainakin kaksinkertainen tuo ilmanvaihto, niin sieltä kautta tulee myös enempi eroa, mutta tässä talossa on niin paljon, tai tässä rintamamiestalossa on niin paljon pienempi ilmatilavuus ja ilmamäärä, että se erokin pysyy pienempänä. Ilmalämpöpumpun lisäämisellä saadaan vajaa 10% ja suunnilleen saman verran aurinkopaneelijärjestelmää, mille on laskettu noin 4000 kilowattituntia vuodessa tuottoa. Eli energiaremotit kannattaa, mutta ne myös maksaa. Mitä enempi haluaa säästöä, niin sitä enempi maksaa. Oli vähän kuiva video, jaksakohan tätä kukaan katsoa loppuun asti. No, tämä oli kuitenkin tässä. Toivottavasti sait jotain ajatusta oman talon kulutukseen, että mistä se muodostuu ja missä pystyy säästämään, mutta herätti varmaan ajatuksia. Pistä ihmeessä kommenttia kommenttikenttään, niin palataan taas uuden videon merkeissä. Moi!